Tervetuloa kotimaisen piirinohjelman Gamerin pariin. Mä oon Jarkko. Ja minä olen Tontsa. Kyllä, hän on sellainen. No niin. Tänään meillä on vuorossa erittäin menestyneen pelisarjan kolmas osa arviossa. Hei, ei se ole se Dead Space 3, että varmaan joku voisi olettaa, että olisi ollut viime jakson lopulla. Jekutimme teitä. Dead Space 3 arvoja nähdään myöhemmin peliryhmässä, tai sitten se on tullut jo jossain vaiheessa. Me sen sijaan arvioimme sellaisen pelin kuin... Se on tämmönen Doom 3. 3 BFG Edition. Doom 3. Tää on erillä tavallaan fanitoive, tätä pyydettiin ja nyt se on tässä tämä arvio, niin meillä on hyvä oma tunto. Doom 3 teille nyt. Jarkko on huono ihminen, se ei ole kuulemma koskaan pelannut Doomea silloin, kun ne on ilmestynyt. Minä en ole koskaan pelannut PC:llä sinänsä, niin, olen huono ihminen. Olet huono ihminen, kaikki PC-herrarun tyypit haukkuu sua nyt. Mm-hmm. Ihan niin kuin ne haukkuisi meitä muutenkin tarpeeksi, mutta minä nyt tietenkin olen siihen aikaan PC:llä pelannut. Kaikki alkoi Wolfenstein 3D:stä, joka oli niin kuin ID:n tämmöinen ensimmäinen first person shooter, joka tavallaan loi pohjaa sitten koko maailmankaikkeudelle ja kaikille lukemattomille FPS-peleille, joista me joudutaan edelleen kärsimään. Mutta sitten koitti päivä, että luin Pelit-lehdessä, että tämmöinen Doom on tulossa. Siinä oli muistaakseni yksi kuva, jossa näkyy mies ja haulikko, tai siis se haulikko sojottaa siinä keskellä ruutua. Ja, niinhän se teki. Niin. Ja sitten niin kuin tuli siinä eräässä jaksossa mainittu se meidän paikallinen varekeisari Tero, niin se oli jostakin saanut Doomin alfa-version. Sitä mentiin sen luokse ihmettelemään, että jumalauta, nyt on ehkä maailman hienoin peli ikinä. Mutta siitä meni vielä jonkin aikaa ennen kuin me sitten saatiin se varsinainen lopullinen peli ihan sarivari-versiona. Kiitos kysymästä. Ei ollut vari-versio, oli vain sarivari. Rajoitetut määrät kenttiä. Ja... sitten se tuli pelattua läpi siinä ja sitten jossain vaiheessa tuli Doom 2. Se me kyllä... en muista mitä kautta saatiin, mutta saattoi olla ehkä muutama päivä ennen julkaisua ja se oli aika kovaa kamaa niin sanotusti. Saanko mä tätä kysyä, että no, niin, mä muistan lapsuudesta kyllä silloin tämän FPS-alkutaipaleen. Mm-hmm. Mä muistan, se on yksi sitä harmaata niin kuin mössöä, että niin kuin mä en pystynyt erottamaan. Mua ei kiehtonut se idea, etenkin näissä varhaisissa FPS, että niin se näkyi niin ankeasti vaan niin kuin käsi ja pyssy siinä edessä. Mun se näytti niin feikille. Sen lisäksi mulla kaikkien on pudotunut muistiin, että niin kuin myös niin sekoitan just, että Wolfensteinin Doom, ne on mulle yksi sama peli periaatteessa ollut. Mikä teki Doomista sitten niin erikoisen hyvän aikoinaan? No sitä on vaikea ajatella, mutta se oli teknisesti kumpiskin aikaansa edellä suorastaan, vaikka totta kai, siis siinähän korkeuserot sun muut oli feikkiä. Ei voinut tähdätä ylös eikä alas, vaan se pyssy käsivahti tuossa suoraan eteenpäin, ja jos joku ollaan ylemmällä tai alemmalla tasolla, niin se vaan ammuttiin, koska todellisuudessa se oli semmoinen 2,5D, ja siitä vaan käytettiin kaikki erikoisia kikkoja, että se sitten muka näytti 3D:ltä, mutta siinä oli semmoinen ID:n perusjutut, todella sujuva todella sujuvat kontrollit, hyvää mäiskettä, siis olihan se, siis se, että pääsi lähietäisyydeltä lataamaan näitä imppejä sun muita haulikolla naamaa, sitten ne räjähtää verimössöksi, niin se oli ihan sanoin kuvaamatonta. Moottorisahalla varsinkin kaverit halkesi siitä ja sitten vielä, se oli muistaakseni Doom versio 1.4, kun tuli modemipeli. Ja sitä me yritettiin kavereiden kanssa saada toimimaan, että siinä oli lähiverkkopeli, mutta sitä pelattiin, mutta sitten kun tuli tuki modemeille, sitten pystyi pelaamaan niin kuin, tavallaan, niin kuin, ei ollut tarvinnut rahdata koneita niin
vierekkäin, vaan pystyy pelaamaan puhelinlankojen yli, mutta tota, ei se oikein meinannut toimia. Mitä sä mulkoilet mua tuonne? En mä mulkoilen. ei ollut mitään pahaa mulkoilua. Mä vaan sitten käännän, okay, sä puhut kauhean lämpimästi tästä Doomista nyt tälleen, mutta että, niin sitten sä kuitenkin mainitsit sivulla, että Doom 3:n pelaaminen aikoinaan oli silti sulle tuskaa. Tämä on ihan totta. Siis Doom 3:han, oliko se vuonna 2004, kun se tuli, eli siinä oli mitä kymmenisen vuotta väliä. Mm. Ja välissä oli kyllä jotain Final Doomia. Tämä oli jonkinlainen rebootti kai sitten joka franchisella. Niin, mutta tämä oltiin on jo pitkällä sitä mun konsoliaikakautta. Ja sen, mun sen hetkinen PC ei oikein jaksanut sitä pyörittää. Ja tässä pelissä on niin ehkä pelihistorian tylsin alku. Mm. Siis niin FPS-peliksi. Siis ensimmäisen tunnin aikana varmaan ammuta laukausta. Se kaveri vaan juoksentelee siellä jossakin Marsin tukikohdassa ja suorittaa napin painamistehtäviä. Nyt kyllä vähän puhut paskaa, mutta ei se mitään. Mitä? Ei se on tuntia läheskään mitään. No, musta tuntuu, että se kesti tunnin ja sen takia se mun peliinto silloin PC:llä katkesi hyvin nopeasti. Mutta vaan nyt kun tämä Pleikkari 3-versio tuli, niin mulla alussa oli taas, että ei, tämä on tätä, en mä jaksa oikeasti. Mutta kyllä se siitä sitten hiljalleen lähtee, kun saa enemmän aseita ja pääsee siihen, koska viime viikolla oli tämä Aliens, josta ei meinannut irrota sitä tunnelmaa oikein millään, niin tunnelman luomisessa Doomit on ollut aina älyttömän hyviä. Ja tosiaan niin se piti sanoa siitä ekasta Doomista. Siihen meillä oli semmoinen Aliens-modi, ja se oli niin jumalattoman pelottava, että vaikka siinä oli juuri mitään muuta kuin vähän vaihdettu niitä spritejä, vaihdettu Aliensit ja sitten otettu äänimaailmaa, niin kyllä oli löysät housuissa, kun kaverin kanssa sitä pelattiin. No niin. Se oli aidosti pelottavaa. Se oli aidosti pelottavaa. Okei, tämä on Doom 3 BFG Edition. Tämä periaatteessa voidaan heittää HD Remake-pelisarja juttuihin, koska tämähän on kyseessä niin kuin HD Remake kuitenkin tästä pelistä. No tietyllä tavalla joo, koska Doom 3 silloin 2004, kun se tuli, niin se perusreso PC-lläkin, siis se pelin perusreso, eten PC pystyi tietenkin paljon muuhunkin, mutta että se oli 640x480. Sitten sai totta kai, jos koneessa riitti potkua, niin laitetta vaikka minkälaista resoa, mutta periaatteessa ne tekstuurit sun muut oli suunniteltu sille hyvin matalle resolle, ja se kyllä näkyy tässäkin sitten, että vaikka ne on vähän valaistusta muuttanut sun muuta, yrittäneet pikkasen tehdä modernimmaksi, laittaneet laajakuva näkökenttä sun muuta, mutta kyllä ne vanhat juuret sieltä vielä paistaa aika vahvasti läpi, että eihän tää mikään älyttömän kaunis peli ole, valaistus tässä on mukavaa. Joo, mutta mennään tähän tekniikkapuolelle varmaan myöhemmin, jos sitä siellä lisää tontsan tekniikkavartin merkeissä. Mutta kertoo kuitenkin niille, jotka ei tiedä, mistä on kyse, niin okei, hyvin perinteistä menohan tämä on, mutta tämä sijoittuu vuoteen 2154, ja tämä on Marsin tutkintakeskus, ja siellä tehdään vaikka mitä, ja kyllähän tiedämme, että perseilee sen verran, että kuten aina voi käydä näissä tutkimuksissa, siellä varmaan Hadronissakin varmaan kohta tapahtuu se, että portit helvettiin aukeaa, ja Marsin tutkimuskeskus täyttyykin sitten demoneista ja muista. Siellä on riivattuja tiedemiehiä ja kaikenlaisia öttiä siellä sua vastassa. Ja se on, mä oon varmaan kanssa, niin kun, musta että ehkä mä yllätän jonkun, kun mä sanon, että niin mulla oli Doom 3 BFG Editionin parissa aivan saatanan hauskaa. Tää on kaiken puolin loistava peli. No mä en ihan noin korkeisiin ylistyksiin tässä yhdy, että mun mielestä palasa tässä oli se tunnelma. Itse räiskiminen, tässäkin oli ihmeellisen munattomat ne aseet, ja se pistooli oli niin semmoinen onneton hernepyssy, että se tuntuu, että nyrkeelläkin pärjäs paremmin kuin sillä pistoolilla. Joo, tosta mä oon samaa mieltä kyllä, mutta siis tämähän on okei, tämä on oikein old school-mainen peli. Lähetään sitten käyttää, niin pelihän ei neuvo siihen, se antaa sulle tehtävän per kenttä tai per vaihe, ja sitten sun pitää itse löytää kaikki mahdolliset reitit. Se on sellaista, niin kuin se ei tosiaan johdattele sua juuri ollenkaan, ja se mitä mä tykkäsin siitä vaaran tunteesta, mikä oli, kun pyörittiin, ja sä et tiennyt koskaan, että tuleeko nurkan takaa jotain, yleensä kyllä tuli vai ei, ja niin se on ampuminen paniikissa, siis totta kai siis täysin tämä old school-maisuus, tämä pelaaja liikkuu silleen kitkatta, just niin kuin näissä vanhoissa FPS-peleissä oli silleen, se niin kuin liukuu periaatteessa eteenpäin. Siis se on todella sulavaa, se pyörii sen 60 freimiä sekunnissa, tai ainakin yrittää pyöriä. Joo, mutta en mä tarkoita sitä, mutta tarkoitan sitä, että se pelihahmo, niin siinä ei ole mitään kodmaista, että kamera heiluu tai tällaista, että ei ole mitään, kun sä hyppää, niin siinä ei ole mitään efektejä tai sellaisia juuri mitään, se on vaan se, että sä liikut, se on niin kuin Serious Sammy pelasi jotain HD-versioa varmaan, oli tullut kanssa Xboxille, niin kyllä te tiedätte, mitä se liikkuminen on näissä vanhoissa peleissä. Ja siitä mä vaan tykkäsin silleen, että niin siinä ei tuntuu olevan mitään liikaa.
kaikki toimi hyvin, aseiden vaihtaminen kävi näppärästi nopeasti siinä, ja tosiaan no, aseet ehkä on vähän munattomia, mutta kyllä mä silti niinku tykkäsin eniten plasmakivääristä sekä sitten moottorisahalla riehumisesta. Sama juttu, varsinkin moottorisahalla oli edelleen todella sille tyydyttävää sahailla niitä vihollisia kappaleiksi, vaikkakin on kyllä sanottava, että niillä ei varsinaisia semmoisia kunnon selkeitä osumakohtia ole, että se on ihan sama, ampuuko niitä varpaaseen vai päähän, että ne vaan silleen pikkasen nytkähtelee. Joo. Ja sitten korkeintaan sitten, kun se ruumi siitä kuolee, niin se jotenkin saattaa kaatua vähän siihen suuntaan, mihin sitä on niin kuin mukaan ammuskellut, mutta sitten vaan häviää olemattomasti, mikä oli mun mielestä vähän pöhköä, että tosiaan alkuperäisessä Doomissahan ne raadot jäi sinne kentälle. Se, mikä on lisää tällaista kivaa oldschoolmaista meininkiä, että ne saa täysin riippuvainen tässä pelissä medkiteistä sekä myös health stationeista, jota on siis tosi pieniä automaatteja, joista saa lisää energiaa. Se luo ihan toisenlaisen paniikin tunteen aina pelissä, kun tietää, että ei ole regeneroituvaa energiaa siinä. Ja etenkin tämän kaltaisessa aivottomassa räiskessä, joka yllättää, se matala energiataso tai low health, mikä sulla on, niin se on oikeasti vaara-elementti, joka pitää pitää jatkuvasti huomiolla siinä. Joo, mutta siitä, se oli semmoinen positiivinen juttu, että tässä niin kuin, kun ollaan niin kuin vähissä, niin se ruutu ei mene miksikään punaiseksi joo, sun muuta. Joo, että se on niin kuin, sama kuin sulla on 1 vai 100 pistettä lifea jäljellä, niin se on aina samaa ketterää meininkiä. Ja kyllä, kyllä. Et kuulemma voi tulla yllättäen, koska mitään varokeinoja ei ole tässä pelissä. No mutta jos Alliansissa tonteri haukkui paskaa taskulamppua, niin kyllä tässäkin taskulamppu esittää suurta roolia. Ja sitten siellä varmasti joku PC-fani voi nyt haukua tämän konsolin tyhmennykseksi, koska tässä on tuotu se ominaisuus, että taskulamppua voi käyttää samaan aikaan kuin asetta. Totta tosiaan, mutta silti eletään sitä vuotta 2100 miljoonaa ja silti taskulampussa kestää valo noin 20 sekuntia, niin no, kyllä se vähän mitä hemmettiä oikeesti. No kyllä se uudelleen, se piti vaan hetkeksi sammuttaa, niin se laitettu uudestaan, mutta enpä tullut ajatelleeksi tuolla tavalla, joo. Se on muuten ihan totta. On ne kelvottomia. Niin. Kyllä saatana portti, jos otetaan avataan helvettiin josti, mutta vittu, hyviä pattereita, jos te tehdään vieläkään. Mutta ei siis tosiaan, mun mielestä taskulamppu tosiaan niin kuin verrattuna Aliensista oli paska niin kuin taskulamppu, mutta että, niin kyllä mä muistan, olin ihan tyytyväinen tähän. Ei se ihan kattava se valokenttä toki ollut tässäkään, mutta kyllä siihen pystyn nojautumaan pimeillä kujilla kuitenkin ihan, että ei mulla ihan turhautunut ollut tullut tämän taskulampun kanssa. No ei, mutta pimeyttä siinä tosiaan riittää. Välillä ollaan oikeasti ihan säkki pimeässä käytännössä, ollaan pakko käyttää sitä taskulamppua. Ja sitten se on kiva, kun sieltä tosiaan yhtäkkiä selän taakse joku demoni ilmestyy. Sitten on hirveä paniikki. Siinähän pyörit sitten paniikissa ympäri, sinne kitkatta pyörit ympäri, yritä tetti. Ja sitten on just niin, että jos tämä PC:llä on tosiaan ollut silleen, että niin ei voinut käyttää asetta ja taskulamppua samaan aikaan, niin herranen aika, miten pelottavaa tämä on ollut pelata silleen. Että tosiaan niin pitää vähän niin nostaa taas sitä virtuaalista hattua, tai kuten nykyään teen Rautan kalsaria, silleen, joka jotain arvostan, niin tuota, mikäs siinä, oliko joku modi tullut aikoinaan sitten, että pystyi niinku sitten liimaamaan molemmat sitten pystyyn, että pystyi käyttämään molempia samaan aikaan siinä PC-versiossa. Aika huikea innovaatio, huhu. Kyllä ihmiset osaa olla nokkelia internetissä. Siinä missä alkuperäiset Doomit oli ihan semmoista puhdasveristä räiskintää, niin tässä Doom 3 on tuotu jonkinlaista interaktiivisuutta mukaan. Että siellä on tosiaan niitä NPC-hahmoja, joille voi jutella ja sitten sieltä löytyy kaikkia muistiinpanoja tai semmoisia videopätkiä tai audioklippejä tai tosiaan sähköposteja voi lueskella. Ja niitä kun sitten tsekkailee, niin saattaa löytää jotenkin aselokerkkojen koodeja. Se oli semmoista ihan hauskaa. Se oli salapoliisi henkeä. Mä itse asiassa tein oikein sellaisen, no vittu varmasti kaikki tekee sen. Mä etin netissä suoraan kaikki koodit niihin asevarastoihin. No, että no, niin. Mä en sentään sortunut siihen. Musta oli hauskaa tosiaan varsinkin lueskella niitä sähköposteja, kun osa on semmoisia ihan niinku tavallaan spämmejä. Siellä mainostetaan ties mitä ihmeellisiä palveluja sun muuta. Se oli ihan hyvin panostettu tuohonkin. No, nämä on tällaista tietysti arkipäivää nykypäivän peleissä, tuollaista niinku lisäsisältö. On totta kai. Ja sitten totta kai oli myös välianimaatiota, ei nyt mitenkään erityisen näyttäviä, että avaruusjääkäri menee ja juttelee jonkun kanssa sun muuta. Joo. Mutta näitä niinku alkuperäisessä Doomessa ei ollut. Ai okei, joo. En mä ainakaan muista, niissä, oliko hädintuskes loppudemoa. Sekin se oli varmaan niin ruudullinen teksti tai jotain muuta käsittämätöntä. No, se oli sitä aikaa, kun isä lampu nosti. Niin, pelit mahtui yhdelle korpulle. Ja nyt mennään siihen, että Tontsan tekniikka on vartti. Mutta mä aloitan itse se vastaan sillä, että niin mä haluan mainita tähän alkuun sen, että niin HD-remakeista on erittäin kankia toteutukseltaan ja muun muassa justin 30 sekunnin latausajat tällä Pleikkari 3-versiossa on aika anteeksi antamattomia. Joo, mä oon
todella ihmeessä, että miten tämä pleikkariversio, välillä se peli savettaa, se pysähtyy täysin, täysin niin varoittamatta. Joo. Se vaan ensin tulee saving, sitten pyörii se saving pylpyrä siinä, sitten sekin lakkaa pyörimästä, ja se on silti vielä joku 10 sekuntia joo. siinä, ennen kuin peli taas jatkuu. Ja samalla latausajat on oikeasti pitkiä. Joo, siis checkpointit on harvassa, aina tulee tosiaan yllättäen, ja justiin, siis se on niin kuin erittäin... oli pakko tehdä omia saveja jatkuvasti siinä, koska ne checkpoint on erittäin harvaksellaan tässä. Ja tosiaan niidenkin tekeminen sitä valikoiden kautta ei ole kovinkaan nopeata hommaa. Kyllä se nopeammin käy sitten niin kuin niiden koneen omien checkpointtien tekeminen, mutta kannattaa seivata useasti, koska niin muuten voi parhaimmillaan, pahimmillaan joutua pakittamaan aika pitkän matkan. Joo, mutta tosiaan kuten aiemmin sanoin, 60 ruutukuvaa sekunnissa, siihen se pyrkii pleikkarilla, se nyt ei pääse siihen ihan niin hyvin boksilla. Se onnistuu pikkasen paremmin, jonkin verran repeilyä ja ei minkäänlaista reunapehmennystä kummallakaan alustalla, joka tekee sen, että se on välillä aika rososen näköinen. Sitten kun siellä on niitä vanhentuneita tekstuureja, niin se ei ole mikään älyttömän hienon näköinen. Se dynaaminen valaistus siinä pelastaa varsin paljon. Joo, no okei, ja sitten hahmojen kasvanaamat, että on sinne päin. Mutta se on ihan niin kuin, ei, se ei haitannut, koska tässä tämä pääosassa on tunnelma, joka onnistuu ihan kympinveroisesti mulla. Että niin, se hiljaisuus, mikä tässä on, ja se paniikin tunne, niin toimii helvetin hyvin. Se on muuten silmiinpistävä tai oikeastaan korviinpistävä juttu, että tässä ei ole musiikki juuri ollenkaan. Ei kyllä. Se on ihan puhtaasti sen äänimaailman varassa, ja sitten kun siellä tosiaan kuuluu jotain ihme kuiskuttelu tai mitä slurputusta siellä kaikkea kuuluukaan, niin kyllä siinä oli vähän semmoinen jännä kakka puntissa. Että. Joo, ja just niin tämä vielä teknisesti tämä, tämä keinotekoäly, mikä näillä vihollisilla on, niin se on aika merkittävän hyvää. Eli just se, että sä pystyt louhimaan siinä eteenpäin ja sitten niin kuin sillähän vauhdilla, mutta että niin, mä tykkään siitä, että niin, jos sulla on energiaa vähissä, sä pystyt härnäämään ja tulemaan sua kohti, sä pystyt menemään turvallisiin paikkoihin ja ne seuraa sua. Ne, niin kuin, ne on oikeasti pelottavia niin kuin, alieneitä siellä. Jotka, niin kuin, tällaisia olisi pitänyt olla esimerkiksi aliensin alienit silleen joo, vähintään. Joo, ja ne jopa saattaa niin kuin, pystyy usuttamaan toisensa kimppuun, että ne rupeaa taistelemaan keskenään. Ja, vaikka ne kaikki hirviöt on semmoisia hyvin harmaita. Että se oli vähän semmoinen kumma juttu, että vaikka ne on niitä alkuperäisten duumien imppejä ja kakodemoneita ja sun muuta, niin ne on kaikki semmoista samaa harmaata mössöä. Joo. Ja sitten... No on se jotain isoja pommeja, jotka vähän erottuu edukseen no on, sitten. On kyllä, joo. Jotain hirviä isompia läskejä, joita joutuu louhiin vähän enemmän silleen. Mutta että niin, ne on ihan hauskoja ja tää, totta kai tämäkin peli on sellainen, että niin haastavuudessa menee aika vaikeaksi, että ne saveet tulee käytettyä aika useasti ja totta kai pieni pätkä silloin tällöin välillä tuli vaan pelattua, koska turhautti vaikeusaste, mutta niin silti mä palasin aina mielelläni Doom 3 BFG Editionin pariin juuri sen takia, että koska siinä oli vaan niin paljon hauskaa tunnelmaa ja mutkatonta toimintaa, joka koukuttaa jopa tällaisen FPS-allergikon. Siihen oli vähän ehkä mun mielestä pikkasen turhaa tämmöisiä pieniä helppoja pusleja joukkoon. Se ei mun mielestä tuonut siihen juuri mitään. Olisi pysynyt niinku puhtaana räiskintänä mieluummin. Ja sitten tällä niinku vähän turhan pitkä tämä, että mä pelasin kanssa jonkun 6 tuntia, mä en ollut vielä puolivälissäkään. Joo, tämä on tosiaan, että niin... Aina sitä valitetaan, että ei pelit saa olla liian lyhyitä, mutta niin, kyllä mäkin olen samaa mieltä, että tässä tämä tuntuu vähän venytetylle, etenkin kun se suurimmaksi osakseen on sitä käytävää surffailua, niin siinä olisi voinut riittää just tällainen 6 tunnin setti, mutta että kun se kestää vaan tuplasti sen melkein. Eikä riitäkään, siinä on, saa saavutuksia, jos sen pelaa alle 10 tunnissa, mutta tässä helposti saa sen 15-20 tuntia kulmaa. Joo, että kyllä se niin, nämä pieniä ulkovaiheita on aluksi siellä, mutta ne on sellaisia happihyppelyitä, mutta sitten lopussa totta kai menee ihan helvettiin asti, onhan sitten mukavampaa vähän vaihtelee ne maailmat. Sekin oli ihan turha, että välillä käydään siellä Marsin pinnalla. No se oli kyllä jo. Ja niin. Sitten mukaan pitää niinku kerätä sitä happea. Siis, kun ne on niin lyhyitä pätkiä, siinä ei ollut mitään semmoista oikeaa fiilistä. Ne oli täysin päälle liimattuja kohtauksia. Vertaimeksi Metro 2033 sen ulkoilmakohtauksi, jossa oli todella tiivis tunnelma. Niin nämä oli semmoisia, että mä olisin heivannut ne helvettiin siitä. Helvettiin, hehehe, tässä mennään helvettiin. Nerokasta, kerrassaan nerokasta, tonteri.
Okei, kenties jopa ylipitkän kampanjan jälkeen on sitten aikaa syventyä BFG Editionin muuhun antiin. Tämä peli on yllättävän täyteen ympätty kaikkea muuta kivaa. Totta kai suurin hitti varmaan on se, että tässä on tällainen niin sanottu tämä Lost Levels, eiku Lost Mission. Lost Mission ja Resurrection of Evil lisätehtäväpaketit. Joo. Joita, no, kerkäsin nopeasti aloittaa sitä Resurrection of Evilia, mutta että siinä on ilmeisesti joku grabber, vähän tommonen Half-Life 2 Gravity Gunin tyyppinen uusi ase. Joo, joo, niin mutta sen mä en edes ehtinyt siihen asti pelata. Että kävin sitten testaamassa tässäkin nettipeliä, mutta olipa kyllä hankalaa päästä. Mä en tiedä, onko tätä ostettu niin onnettoman vähän, mutta siis ei meinannut millään löytää peliseuraa. Siis sai niinku jättää moneksi minuutiksi sen etsimään jotain deathmatchia ees sieltä. Mulla oli, mä en muista kestikö mulla kauan se ottelu löytänyt, mutta sitten kun mä pääsin sinne, niin se heitti niin typerästi niinku matsin. Sitä pääsi silleen hassusti seuraa sitä, kun ne pelaa siellä silleen. Mä oikeasti pääsin seuraa sitä matsia. Mutta se oli monesti niinku 14 minuuttia odottaa, että se erä loppuu. Mä olin silleen, että joo, no vitut, en kyllä. Ei, se on 10 tappoa tai se 15 minuuttia. No okei, okay, no en silti jaksanut jäädä odottamaan sitä silleen, mutta että niin. Jäi taas tää tuttuun gamerta, vaan vähän tää nettipelipuoli, niin kun se on siellä. Joo, mutta siis sit kun löytyi ne pari kolme kaveri, ja ne oli onneksi suhteellisen tasaveroisia mun kanssa, että kukaan ei ollut selkeästi parempi kuin muut, niin se oli semmoista hauskaa, old school, nopeatempoista sinkohippaa. No mä voisin kuvitella, koska nimenomaan tästä puuttuu se Ghost tai Battlefield-maine, että niin ei tarvitse pelata sitä sniputtajaa, kun tässä ei ole mitään niin kuin tähtäystä tai mitään sellaista. Tämä niin kuin oikeasti on vaan reaktionopeutta. Joo, ja kun ei ole mitään semmoista, kerätään ränkkiä ja joo, sitten saa parempia asioita sun muuta. Se on kaikki on niin kuin käytännössä samalla viivalla. Kaikki on siinä Jumalan kädessä. En mä tiedä, mistä toi tuli. Aivan sama. Hei, totta kai tästä löytyy myös alkuperäinen Doom ja Doom 2, ja ne löytyy aika originaali asussaan siellä. Että. Joo, ja pleikkariversiolla sen alkuperäisen Doomien käännöksen on huolehtanut ID Software itse. Ja ne on teknisesti pikkasen parempia kuin boxilla, kun niillähän tuli ne Xbox Live Arcade varmaan vuosia sitten. Ai niin, tässä oli se, että Xbox-versiota ei saanut asentaa, muuten ei pystynyt pelaamaan Doomia tai Doom 2. Se oli joku semmoinen ihan tosi omituinen juttu, mutta kyllähän siinä niinku vähän taas tuli semmoinen nostalginen fiilis, kun niitä Doom 1 ja 2 pelasi. No mulla oli taas se, että niin mä kävin sen Doom 1 testaamassa. Mä sille, että no, siis, tää on justiin sitä, mitä mä tiedän sen olleen silloinkin. Ja valitettavasti siihen mä en päässyt niin mukaan, mutta onneksi tämä itse pääpeli oli mulle sellainen kokemus, että mä tykkäsin erittäin paljon. Ja varmaan tässä vaiheessa Doom 3 BFG Edition ja saa aika halvalla jostain, niin mä suosittelisin tätä aika lämmöllä. No onhan tämä, siis tässä on käytännössä kaikki oleellinen Doom yhdessä sievässä paketissa. Mm. Ja no, pelattavaa riittää, saavutuksia riittää, siis tässä oli jotain 66 eri trofia. Ne tuli aika nihkeästi ainakin itselleen. No niitä tuli todella nihkeästi siitä varsinaisesta Doom 3:sta. Joo, kyllä. Mutta no, siinä sitten on uudelleen peluarvoa, kuinka paljon kerää joka ikisen saavutukseen, mutta suurin saavutus on kuitenkin aivan muualla kuin PS3-konsolin syövereissä. Te olette kaikki voittajia sydämessä. Mä taputin mikrofonin. Ottakaa ja bla bla bla. Älkää olko rasisteja. Näin, terveisiin, lopetamme tämän jakson. Hei, mutta oliko se Doom 4 tulossa, koska oli puhuttu, niin kuin, että niin on työstetty monta vuotta. No ehkä se tulee, ehkä ei. Onko tässä sellainen joku ikuisuusprojekti, niin joku Half-Life? No tässähän oli just vähän se, että kun ID tykkää aina tehdä uuden pelimoottori ja bla bla bla. Sitten ne teki se Reitsiä varten se ID Tech 5 ja niin sitten sitä ei ole käytetty oikeastaan missään muussa kuin siinä Reitsissä. Reitsi oli ihan. No mut joo, se oli siinä. Tää oli tämmönen avaruuskauhu toinen viikko putkeen ja ensi viikolla on jotain sellaista, mistä ei ole mitään hajua. Se saattaa olla joku hyvä peli. Toivottavasti se on joku hyvä peli, koska tässä nyt on kaksi tämmöistä avaruusräiskintää pimeässä höpöilyä ollut jo putkeen, niin vähän tarvitaan vaihtelua. Kyllä vaan. Mut katsellaan mitä tulee ensi viikolla. Me ollaan yhtään yllättyneitä siitä kuin te. Ja me rakastetaan teitä edelleen. Minäkin rakastan. We'll be right back.